sisäpuolelle tuon hyökkäyksen aikana. Kantanut poppiin Skinner. Palauttaa palon Kaukiaiselle ja nyt kommunikaatio katkos Gudinin ja Koiviston välillä hyvä torjunta Fiesel, mutta ovat roskat siivoaa säkkiin nimenomaan Lee Skinner. Gudin. Koivistolle laittaa. Hyvin sai Jones kuitenkin häirittyä kopin kauas korilta. Hyökkäysaikaa 5 taas. Erittäin vaikeaa on Vilppaalla aiheuttaa tai vuoda etua. Koivisto rukoo silmaan, se ei korirautoihin osu. Fantastinen karvun puolustus jälleen. Roope Ahoselle. Ahonen haastaa nyt, että Quick Show puolustus vastaan. Se avaa loistava paikka Mikko Koivistolle ja Koiviston aulaa. Laine leikkaa, se avaa tilaa Ahoselle. Ahonen ekstra syöttö Koivisto. Uudestaan Ahonen kolmonen ilmaan. Kolmonen pohjaa. Kaksi perättäistä kolmosta Vilppas. Ja vierailijat siirtyvät johtoon. Käyttämään downscreenin. Kantonen hieno kädenvaihto. Kantonen korille roikkuu. Löytää Dolenkin. Dolenk vaihtoa vastaan haastaa. Ja viimeistelee. Virhe vielä kaupan päälle. Daniel Dolenk. Upeasti uskaltaa laittaa palloa lattiaan ja ahtaa se tilassa vielä toimia. Näin oikealla kädellä pallo lattiaan, pyörähdys, Rikulainen tulee, Rikulainen rikkoo ja Daniel Dolenk bonus, vapaaheitto vielä. Koivisto huilii Remy Abel kentälle. Dikembe Dixon käy tilannetta läpi vielä Janne Koskimiehen kanssa. Lundgren tulee häiritsemään yhdessä päästä Dixon kolmonen. Ei uppoa levypallo Perttu Blomgrenille. Blomgren työntää, löytää Gudinin, Gudin loppuun asti. Vilppas tasoittaa jälleen. Tilanteessa Kantonen. Dixon haastaa. Ja Ira Lee torjuu. Terve! Siinä tuota yhdessä päästä auttavaa puolustusta vastaan Dixon. Ihan oikein koppaa ja hyökkää kopin aikana jo kohti korjaa, mutta sen jälkeen valinta ehkä väärä, kun Marttinen riistää vaihdon jälkeen tämän ylisyöttöyritykseen. Marttinen siinä etupuolella liitä puolusti. Marttinen kolmonen! Miikka Marttinen ja Karhu basketta. Nenonen ja Ira Lee tuplapalloskriiniin. Ira Lee haluaisi pallon postiin Jake Rockettia vastaan. Päätyapu valmiina ja se päätyapu on loistava. Ira Lee hyökkää vire. Miikka Marttinen kolmatta kertaa noin 15 sekunnin sisään. Selällään kentällä ja nyt oli kyllä hyökkää virhe. Tosiaan Karhu basket käytännössä orientoituu tuollaisen 2-3 paikille. Vielä Kantoselle. Kantonen yrittää päätyrälle päästä selän takaa pallon poppaavalle Skinnerille. Skinner kolmonen ilmaa kolmonen pohjaan. Kaksi perättäistä kolmosta Karhu basket ja johto on 6. Sivusta avaamaan Cameron Jones avaa pallon Severin Kaukiaisen. Abel vastassa. Skinner screenaa. Kaukiainen peittiin asti. Siinä kun skriiniä ei asetettukaan, niin vaihdetaan Nenonen vastaan Kaukiainen. Nenonen hukkaa pallon. Hieno puolustus pienemmältä Severi Kaukiaiselta. Hänelle riisto varmaan merkitään. Crockett tosiaan irtopallon nappasi. Cameron Jones. Dolenkin skriini. Dolenk rullaa. Dolenk peinttiin. Ja jälleen Daniel Dolenk. Kori hyvä ja bonusvapari vielä kylkeen. Toinen perinteinen 3 pisteen suoritus mahdollisesti hänelle tulossa. Daniel Dolenk upeasti alakautta viimeistely Keyshawn Fieselia vastaan. Palloa kohti Dikembe Dixonia ja Koivisto tulee auttamaan, mutta se ei riitä, kun Dikembe Dixon pääsee astetta korkeammalle. Dolenk screenaa, Dolenk poppaa. Palauttaa pallon kuitenkin Henri Kantoselle, uusi screen Daniel Dolenk. No nyt on tilaa ja aikaa Dolenkilla 3 pisteen heittoon, jonka hän myös naulaa. Loistava startti Daniel Dolenk. 2-3 paikkaa, joka syntyy tuosta, kun pallo tosiaan postiin pelataan. Kaukianen, ei, Crockett hyökkäys levypallossa, siivoo roskat säkkiin. Blomgren menee sinne hyppykilpailuun, ei anna kontaktia Jay Crockettille ja se kostautuu pahemman kerran. Karhu pääsee juoksemaan transitionista. Kaukianen kolmonen näissä tilanteissa, usein se sulkeminen unohtuu ja nyt se kostautuu. Crockett pääsee korkeammalle kuin Perttu Blomgren ja Kantonen. Dolenkin hornskulman screeni, poppi kolmonen, sinne menee! Ero kaventuu 15. Kantonen kääntää kulman korin, löytää Crockettin. Mutta ehkä sillä saataisiin vähän hyökkäysaikaa kulutettua myös Karhulta. Riittävä puolustus Karhulta Remy Abelin. Heitto pelkkää levyyn, kun Kaukiainen rautoihin levypallo Koivisto. Gönen. Abel juoksee kenttään. Abel saa pallon. Abel loppuun asti. Matta Ahonen. Oho, nyt oli EU-virhe aika lähellä. Ahonen lopulta hukkaa pallon. Dixon tuli hyvin. Häntä häiritsemään Dixon. Donkki. Siinä on hyvä esimerkki, miksi ainakin itse olen sitä mieltä, eikä pitäisikään ikään kuin hyöty näkökohtaa. Myös
niin hyvä pallon paine oli Lee Skinnerillä, että Blomgren ei syötölle sitten muun muassa nenosta löytänyt, kun Blomgren väärä screeni Keyshawn Feasolle ei kysymystäkään ja Skinner fiilistelee tätä. Tuo on kyllä uusi, tavallaan diggaan aika paljon, että näytetään hauista sen jälkeen, kun on hyökkääjä virhe hankittu. Ihan hauska. Hatun nosto Lee Skinnerille. Kuluttaa kelloa niin kuin pitää. Screenia tarjoaa Skinner. Skinner poppaa. Jones kulmaan Dickembe Dixon. Hypäri ilmaan. Hypäri rautoihin. Hyökkäys nevy pallo Jay Crockett. Jay Crockett ja ero on 24. Ahon. Kolmonen. Kyllä vain. Roope Ahonen naulaa, kaventaa ero 21 ennen päätösjaksoa. Osittain matchupien, mutta nimenomaan ehkä eritoten tilan käytön puolestaan. No nyt hyvät kädet laineella. Able pystyy. Lee, noin. No nyt saa Vilpas karhun menettämään, niin sitä Laine. Pelaava Koiviston kanssa. Lee vastaan Skinner. Ireli. Virhepihelet. Ireli kaksi vapaa heitto. No niin, ja sitten pientä erimielisyyttä Lee Skinnerin ja Quentin Goodenin välillä. Pakko sanoa, että siinä tuomarit todella vikkelästi lähtivät 0-100 telineestä, niin hämmästyttävä. Viistää Skinner. Ja Kaukiainen hienosti pallo laitaan. Jay Crockett hyppyyttää Iron Leeta, ottaa sitten kolmoseen. Ei uppaa! Lee Skinner hyökkäys levypallo. Jones. Pallo sisään. Skinner vastaan Evil. Skinner pyörättää nosekautuvan hypäriin. Ja naula. Skinner. Naps. Näin vastaa Lee Skinner omalla kolmosellaan. Blomgren. Nenonen. Kyllä vain. Juho Nenonen. Vasta voittoonkin vielä, kun Dolenk poppaa. Dolenk vastaan Kärkkäinen uudestaan. Jones ei onnistu takaisin vaihto Vilppaalta ja Cameron Jones vastaa kolmosellaan. Suokas vastaa Nenonen. Suokas crossaa oikealta vasemmalle ja Ahonen tulee riistämään. Suokas jää keräilemään rojujaan. Ahonen toiseen kenttä päätyy. Ahonen sanoo, että ei hätää. Homma ok. Tyydytään näihin lukuihin. Karhubasket tänään voittoon pisteen 80-63. Ensimmäinen kiinnitys tähän ottelusarjaan ja finaalipaikkaan. Mutta sarjaa vielä paljon jäljellä. Ihan minimissään se 120 minuuttia. Mutta mielestäni Vilppaa kannalta ottelun lopussa, ottelun päätösjaksolla ihan positiivisia asioita. Toki Karhubasketin intensiteetti laski, se on ihan selvä juttu, mutta